What up kaikille, se on Mauto ja Luse täällä. Ja tänään me tehdään tällainen video, missä on hauskimpia salkkarihetkiä. Ja me otettiin tällainen, miten se nyt sanoo? Älä naura haaste. Tällainen, no hauskimmat salkkarihetket. Jep, siis näitä riittää. Me otettiin tosiaan vanhoi, tai silleen, että siellä on Seppo ja Ismo, Kari, Saku. Tällaisia tyyppejä messissä. Me ei otettu hirveästi näitä uusia, mutta jos te haluatte nähdä lisää näitä, niin kommentoikaa tuohon alas ja heittäkää peukkuun videolle. Mennään tsiikaa, kuinka monta hauskaa kohtaa täällä on. Ja... Ei siinä, näitä riittää. Nämä on hauskaa kyllä. Näitä riittää. Onko tämä joku vitsi vai? Ei, kun se on faksipohja. Tuohan tulee, että kenelle se faksi lähetetään ja kuinka monta sivua siinä on ja silleen. Eihän meillä ole edes faksia. No ei olekaan vielä, mutta huomenna on. Mitä helvettiä me tehdään millään faksilla, kun ei ole mitään faksattavaa? Kato, kun me aiotaan laajentaa autokaupan puolelle. Faksilla me tilataan ympäri EU:ta autoja tänne. Mikä sä äijä on nyt pikkasen liian innostunut? Me ei ruveta pelaamaan millään pikkurahalla. Mulla on suuria visioita tän firman suhteen. Näitäkin mä painatin 1000 kappaletta. Mitä sä nauri? Toimitusjohtaja. Suppo toolas mua. Herra peräpuikko. Siis kela, kun sä käyt painaa käyntikortteja ja sä pistät siihen nimeksi Suppo taas. Kari oli on mikä homma. Oh. Taalas biili. Kyllä mä veisin mun auton tonne. Mä en ikin veisi mun auton taalas. Kyllä viedä sun auto tonne näin. Ei todellakaan veri. Suppo taalas mua. Mä en tiedäkö, että sä... Iida, jumalauta. Kuulokkeet päästä. Mitä sä tarvitset? Jumalauta! Mitä sä tekisit tollaisessa tilanteessa? Mitä sä tekisit? Ilmeellä. Siis mitä sä tekisit tos? Se lähti se kämpäs tulos. Ilman avaimia. Ja tuli takas. Se kattaa vaan, että muijaa siellä varaa. Mitä? Mikä meininki? Oh my god, joo. Ei. Seuraava. Seuraavaksi on Talen ja Jannen keskustelu, kenen Ullan, eli Talen iso vanhemman kanssa. Ei, kun Puuhista. Puuhista. Joo, kuuntele. Vähän mummi nyt seurustele sen Gunnarin kaa. Toivottavasti. Ois senkin jo aikaiselle nakkisämpylän väliin. Hyi jumalauta äijä, ihan oikeesti puhut mun mummista. Niin, ja on vanhuksillakin nyt oikeus saada jotain actionia. Sitä paitsi mä kuulin luotettavat lähteeltä, että vanhoja kodit on kunnon orjakeittäitä. Lopeta! Siis mulla tulee ihan just mun superporilainen ylös. Janne ei kiinnosta. Oh my god, Janne ei kysele. Hei, tää hyvää läppää. Talen mun mielestä. Tale ei todellakaan juo tuota juomaa loppuun, musta tuntuu se vaan silleen nähä. Se näyttää, että se oksentaisi ihan just. Oh my god, joo, ei. Joo, sit meillä on täällä tällaisia kuin Kari-settiä, eli kaikki muistaa legenda Kari. Yritit sä tappaa meidät, hä? Helvettiä sä oikein meinaat. Kalle meinas kuolla sun pillereihin. Mitä? Älä viitti esittää, sanoit meillä jotain paskatabui. No en oo kyllä tahdon. Niin varmaa! Pitäis vetää sua turpaa. Saku! Oho! Riittää! Mitä se Kari lähtee menee? Musta tuntuu, että ois mennyt kyllä toisinpäin. Musta tuntuu, että Kari ois antanut. Jep. Musta tuntuu, että Kari ois ollut pää! Saku oli voi, tuon turpaa sulla. Faija pelasti. Toimitusjohtaja se Potaalasmaa. Mitä tää on ole minä? Tässä on jatkoklippi vielä tuohon Suppo Taalasmaa. Luepa vähän tarkemmin. Se... Suppo Taalasmaa toimitusjohtaja. Suppo meinasi, että meidän firma tarvii käyntikortit. Matoja oli sattu pikku fima. Suppo Taalasmaa. Tässä on kai pakko laittaa peräpuikko bisneksen. Oletko on painettu nyt 5000 kappaleja? 5000. Ei muuten tullut ihan halva. Suppo. Rip massit. Sinne meni massit. Suppo Taalasmaa vaan syyhki sun massit. Ismon ja Ossi Riita gymillä.
kun tota Ossi vissii vähän neuvo Ismoa tossa, että mitä pitää tehdä, jotain hauispumppua, ja Ismosta otti vähän lämpöä, kun Ossi huuteli sillä, niin katsotaan, mitä tapahtuu. Löysit sä ton kokos äijää? Se oli nopea. Huhhuh. Mitä täällä tapahtuu? Päästikö irti? Molemmat tää! Oulu leimua! Ossi! Me ulos! Heti! Tää! Me kyllä opettelee vähän asiakaspalveluista. Oh. Ismo, rauhoitu! Ismo ottaa kulma. Toi, sano mulle. Siis sä annat jollekin pataa. Ja sit se yrittää antaa sulle takas, sanot opettelee asiakaspalvelu. Ok. Ok, Ismo. Ismo on pelleen. Oh my god, okei. Tuo olisit kuullut, mitä tuo höykkäri sano mulle. No sano, mitä sanot, ei ole silti mikään nyrkkeilysalli. Sä et ole enää tervetullut tänne. Saanko mä nyt jonkun porttihielon vai? Meillä asiakkaiden ja henkilökunnan turvallisuus on ykkösasia. Ja mekö on joku uhka turvallisuudelle täällä, hä? Äijä just näin. Osia se. Hei! Mä joudun nyt pyytää sua poistua. En mä oon sitä jäänytkään mistään hinnasta. Mikko tulee ihan kohta, jos sä haluat treenata sen. Hyvän näköistä treenata. Okei. Okay. Kiitti kaikille, jotka chiikas. Käykää tsekkaa Lusen kanava. Ja jos haluatte kakkososan, niin kommentoikaa tuolla alas. Ja nähdään ensi videossa. Peace. Peace.